När det gäller rörlighet befinner sig världen i ett brytningsskede. Klimatförändringen, en ökad miljömedvetenhet och kostnader är faktorer som har fått oss att tänka i nya banor. Övergången till eldriven rörlighet syns tydligast i bilar och kollektivtrafik. Men det finns en viktig rörelseform som hittills inte har fått lika mycket offentlig uppmärksamhet. Lätta elfordon som mopeder, seniorskotrar och elsparkcyklar säljs nu i rasande takt världen över. Branschen förväntas omsätta 1 miljard euro i Europa år 2025. Skandon on nyt yksi Pohjoismaiden suurimmista kevyen sähköisen liikkumisen brändeistä. Me alettiin keskittymään kevyen sähköiseen liikkumiseen vuonna 2015, koska me nähtiin, että kevyille, tyylikkäille, sähköisille kulkupeleille on markkinoilla valtava kysyntä. Tänä vuonna syksyllä julkaistussa Deloitten koko EMEA-alueen listauksessa me oltiin Euroopan 66. nopeiten kasvanut teknologia-alan yritys. Tack vare sitt heltäckande nätverk av serviceställen och sitt breda reservdelslager kan Skand betjäna sina kunder i åratal efter att elskotern köpts. Kunderna har uppskattat den välfungerande servicehelhet som Skand erbjuder. Och många av dem har återvänt för att köpa sitt andra eller tredje Skandfordon. Skoterköpet sker antingen online, via Skands omfattande telefonservice eller i fysisk butik. Skandin sähköskoottereita on tähän mennessä myyty yli 5000 kappaletta. Ja meillä on hyvin paljon tietoa siitä, minkälaisia tarpeita ja toiveita meidän asiakaskunnalla on. Ja tämä arvokas tieto, me hyödynnetään sitä jatkuvasti meidän tuotekehityksessä, joka viime kädessä näkyy meidän tuotevalikoimassa, meidän lopputuotteissa. När alla europeiska mopedister övergår till eldrift är det fråga om en marknad med enorm potential. Skand har för tillfället 6 elskotermodeller i sitt utbud, vilka har godkänts och fått ett gott mottagande på bred front i Europa. Skandin laitteita myydään tällä hetkellä Suomessa ja Ruotsissa, mutta tänä vuonna on tarkoitus laajentua koko EU-alueelle. Kyllä mä lähtisin sillä argumentilla, että me edustetaan tätä tulevaisuutta ja muutosta, mikä on väistämättä tulossa. Että tämä sähköinen liikkuminen on tulevaisuus ja tämä sähköinen vallankumous on jo alkanut. Idag finns det flera mindre aktörer på den europeiska marknaden för eldriven rörlighet. Men en tydlig marknadsledare saknas fortfarande. Me avataan aluksi myynti koko EU-alueella ja sen jälkeen me vahvistetaan meidän myyntiä niissä maissa, jotka tuntuu toimivan kaiken parhaiten. Mä näen, että 3 vuoden päästä meillä on useita maita, joissa me ollaan joko markkinajohtaja tai yksi markkinajohtajista Euroopassa. Matka on vielä pitkä, mutta kyllä me nähdään, että potentiaali on hurja. Skand är framtiden för lätt eldriven rörlighet. Gå med som investerare redan idag.